Hello kaikki! Eli tässä videossa mä uudelleen luon teidän Instagram-kuvia. Mä laitoin IG:seen tällaisen kuvan, jossa mä kyselin teiltä teidän Instagramia, jotta mä voisin ottaa teiltä joiltain IG-kuvia. Ja niitä tuli monta sataa, mutta mä valitettavasti saa tähän niin paljon ihmisiä, joten toivottavasti ymmärrätte, etten voi ottaa kaikkia. Ensimmäinen kuva, jota mä nyt uudelleen luon, näyttää tältä. Eli mulla on tätä varten tällaiset erittäin sotkuset letit eiliseltä, ja sitten punainen paita, ja sitten mustat farkut. Mun pikkusiskolla sattuu olemaan tällaiset hienot pallovalot, jotka myös tuossa kuvassa on, joten mä yritän ne jotenkin saada tähän. Mulla ei ole mustaa matkalaukkua, joten tämä saa nyt kelvata. Sitten vaikka noihin sivuihin vielä, niin sitten se pitää. Sitten se kasvi. Tässä on eteen. Mä tuutan tämän silleen. Joo. Sitten kuvailema. Nonni. Yes. No niin, seuraavaa kuvaa varten mä lainaan mun pikkusiskon paitaa. Eli siis tämä paita sattuu olla just samanlainen mitä siinä kuvassa, joten let's uudelleen luodaan. Siis täällä on super kylmä päivä, joten mä tästä ihan hirveesti nauti. Mä en osaa tehdä käsillä seisontaa. Mä lennän tästä yli, jos mä teen. Etkö lennä? Nyt mentiin! Mulla oli toinen jalko tehtävä. Älä ala niin! Ui! No niin, me saatiin nytten vihdoita tehtyä. Tuolla jotain tyyppejä, jotka kattoo. No niin, seuraava kuva on tällainen sadetakkikuva. Ja mun äiti kävi hakemassa sen työpaikalta keltaisen sadetakin. Ja sit me nyt ei saatu samanlaista ruudukkoa sinne taustalla, mutta meillä on tollaset vähän paksummat, niin no, ehkä se nyt käy. Siinä varmaan joku siellä. Katu tätä! Lankka! Mä en kestä! Eikö joo? Oh, nonni! Tuli vaikeampaa mitä mä luulin, mutta toivottavasti onnistui. No niin, seuraava kuva on nyt tässä. Ja itse asiassa tää oli mun isonen, että joo, mut mulla oli ihan pakko ottaa tää, koska tää meidän terassi näyttää ihan samanlaiselta kuin tuossa kuvassa. Meilläkin on tässä keltainen seinä, sit samalla paikalla ovi ja vielä grillikin. Ja sitten nämä tuolit on aika samannäköisiä. Siinä on tuolla pullo tolleen tuolin alla. Pitäisikö laittaa? Laitan nyt hiukset jotenkin vaan pois tieltä. Meiltä nyt ei löytynyt silmälaseja, joten aurinkolasit saa nyt toimia. Mä en omista mitään tuollaisia valkoisia shortseja, joten mä joudun laittaa tällaista paidasta jotenkin. Täällä on kylmä. Hei, me ollaan panostettu, koska tuolla penkin alla näkyy tolleen vähän sen pulloa, joten mekin laitetaan sinne pulloa. Okei. Okay. Jalka taipu näin. Nonni. Toi nyt ei ehkä ihan onnistunut, mutta ainakin me yritettiin. Nytten mä uudelleen luon tällaisen kuvan ja tällä seuraajalla on tollaista vaaleanpunaista tuossa latvoissa. Joten no niin, nyt lähtee. Oh my god, tää on sairaan hienon näköistä. Onneksi tää lähtee muutamassa pesussa. Oh my god. Kai, en mä tiedä lähteekö se. No niin, nyt on värjäilty. Näistä tuli vähän pinkimmät, mitä piti. Tää käsi menee vähän niinku tosta yli. Ja tää menee vähän niinku silleen tosta. Näin. Niin. Okei. No niin, seuraava kuva. Me nyt ei löydetty mistään sopivaa asfalttia. Mutta hyvä, kun me löydettiin tämmönen paikka, missä on ylipäätänsä niitä puita. Okei, eli nytten Eveliina on täällä auttamassa mua, että se on se toinen tyyppi. Okei, onnistukaa. Se on niinku vähän niinku tämmönen, tiedätkö? No niin, tätä seuraavaa kuvaa varten mulla on tällainen pinkki off-shoulderi ja sitten vähän tällaiset samantyyppiset housut. No niin. Ja se mennään näin. Noin. Tän puolen mä näin käsi. Vähän taimas. Ei. Siinä ei nyt lähde selkää. Kädet näkyy niinku tolleen. Tolla tavalla sieltä.
kansossa. Okei, näin. Onks nyt? Joo. Ollaan. Aika hyvä itseasiassa. Okei, sit tuli hieno otos. No niin, tää seuraava kuva on nytten taas peilikuva. Mä lainaan nytten mun pikkusiskon farkkutakkia ja sitten, hei ne puhelimen kuoret. Nämä menee nytten pois. Noi, eikö ne ole tarpeeksi valkoista? Joo, ja sitten mä en omista tuollaista mustaa laukkua, joten mun kameralaukku saa nyt toimia tällaisena hienona laukkuna. Miten sillä oli käsi? Tai siis toi, ahaa, se on tässä sivussa. Siis mun on ihan pakko näyttää tähän väliin kuva, eli jollakin teistä seuraajista oli tällainen kuva Instagramissa. Ja mulla itse asiassa on Instagramissa itellä jo melkein samannäköinen kuva. Ja mulla kummatkin tässä taustalla niinku hiekkarannalla. Siis mullakin on siinä kuvassa tää ihan sama mekko ja hiukset kiharalla, joten mulla on ihan pakko näyttää se tässä. No niin, nyt olis viimeisen kuvan aika ja tähän me tarvitaan Nemoa. Ja itse asiassa tää tyyppi, joka tässä kuvassa on, niin mä seuraan sitä. Okei, mulla on nyt tähän lippis, jonka mä laitan väärinpäin ja sitten kuulokkeet. Ja mulla nyt on vaan pinkit kuulokkeet, niin ne saa kelvata. No niin, hei Nemo. Voit sä oppi siistumaan. Se on kaukana. Sitä ei näy yhtään. Ei, mä taisin olla täällä päin. Eikä tuo. Paikka. Se on hyvä paikka. Noin. Nonni. Eikä siitä tule. No niin, tässä oli nyt kaikki kuvat tästä videosta. Jos sä haluat toisen osan tästä, niin pistä ihmeessä peukkua pystyyn, niin voi olla, että mä ehkä joskus teen vielä toisen osan. Jos sä haluat jatkossa päästä mukaan tällaisiin juttuihin, niin kannattaa käydä seuraamassa mua Instagramissa, koska siellä mä yleensä kyselen tällaiset jutut. Kiitos sulle, kun sä katsoit tän videon, ja me nähdään seuraavassa videossa. Moikka! Tarkka!